Tervetuloa mukaan tämänkertaiseen rukousliveen ja tällä kertaa aiheena on ylistys. Jeesuksen nimessä mä vielä siunaan tätä meidän yhteyttä ja rukousliveä ja pyydän Herra sulta suojelusta. Aamen. No mitä ylistys ylipäänsä tarkoittaa sitä? Tuossa mietiskeli ensin ja ylistys niin kuin sanansa mukaisesti tarkoittaa sitä, että me korotetaan jotakin. Me korotetaan jotakuta muuta kuin itseämme. Ylistetään jotakuta ja ylistetään tietenkin Jumalaa. Monesti kuullaan semmoinen huudahdus kuin halleluja ja sen tarkoitus on, että ylistäkää Herraa. Vanhassa testamentissa hebreankielinen sana tälle on halal ja tarkoittaa kirjaimellisesti loistamista ja meluamista ja muitakin tämän tyyppisiä sanoja, mutta jopa tämmöistä niin kuin hulluna olemista ilosta. Se on jopa sellainen niin kuin riemukas vähän niin kuin hulluksikin vetävä sana. Eli se on semmoista niin kuin vapaata ylistämistä. Ja halleluja-sana jakautuu siis kahteen osaan, on tämä hallelu, ja tämä käskymuoto on verbistä, tästä halal-verbistä, ja se tarkoittaa kirjaimellisesti, että ylistäkää te tai kunnioittakaa te. Ja on siis tämmöisessä monikkomuodossa, ja sitten tämä Jahve tai Jah on Jahve-sanasta, eli halleluja tarkoittaa siis ylistäkää Herraa. Ja tämän ylistämisen teeman äärellä siis me tänään ollaan. No jännä paikka ehkä aloittaa, kun aloitan nöyryydestä. Ja tästä teemasta mä sitten seuraavassa teemaillassa puhun paljon lisää, mutta tämä on jotenkin tosi tärkeä asia siihen, että millaisesta paikasta, millaisella sydämellä ylistys syntyy. Nöyryyden hedelmä on kuuliaisuus ja sen lopputuloksena on rakkaus. Tällaisen ketjutuksen löysin ja Luukkaassa puhutaan nöyryydestä näin, että ja hän synnytti pojan esikoisia kapaloja ja pani seimeen, koska heillä ei ollut tilaa majat paikassa. Eli jos ajatellaan, että kuningasten kuningas tulee tähän maailmaan, Jumala tulee tähän maailmaan ihmisen muodossa, hän tulee hyvin nöyränä ja näyttää meille sitä nöyryyttä, millä tavalla Jeesus tuli tähän maailmaan ja me usein tietysti varmaan vähän niin kuin romantisoidaankin sitä seimeää ja kuinka me tehdään joulukuvaelmia, miten kaunis on tämmöinen seimi tai talli, johon Jeesus syntyi, mutta todellisuudessa on varmaan ollut aika likainen, aika pahalle haiseva ja varmaan kärpäset pörrännyt siellä ja siis todellisuudessa on ollut tällainen aikamoinen paikka, mihin niin kuin Jumala on tässä maailmassa tullut ja mihin hän on syntynyt. Eli hyvin nöyränä on tullut tähän maailmaan. Ja tietenkin koko Jeesuksen elämä kuvastaa sitä, kuinka nöyrä Jeesus on. No sitten Luukkaassa taas puhutaan kuuliaisuudesta, että Jeesus kuvastaa taas Jeesuksen nöyryyttä ja siitä nöyryydestä seuraa kuuliaisuus. Jeesus sanoi, että Isä, jos tahdot, niin ota tämä malja minulta pois, mutta älkää tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun. Eli äärimmäinen kuuliaisuus tulee siinä esille. Ja toisaalta sitten myöskin siitä seurannut rakkaus, eli Jeesuksen syvä rakkaus ihmiskuntaa kohtaan, kaikkia ihmisiä kohtaan, näkyy siitä, että Jeesus sanoi, että Isä, anna heille anteeksi, he eivät tiedä mitä tekevät. Ja tämän Jeesus sanoi silloin, kun hän roikkuu ristillä viimeisillä voimillaan ja on pahasti pahoinpidelty. Eli nöyryys on se semmoisen kuuliaisuuden ja rakkauden lähtökohta. Ja meidän sydämen tulisi etsiä tämmöistä nöyrää tilaa, jossa syntyy uskon, kuuliaisuus ja lopulta rakkaus. No minkä takia me ylistetään? Sen takia, että Jumala on niin hyvä. Ja taas katsotaan sitten niin kuin Jumalan hyvyyttä ja ihmeellistä suunnitelmaa. Ja välillä on niin kuin vaikea Raamattua lukiessa ymmärtää sitä Jumalan hyvyyttä. Raamatussa kerrotaan valtavasti myöskin niin kuin vaikeista asioista ja siitä, miten Jumala on
on jopa tuhonnut tai pyytänyt tuhoamaan kansakuntia ja tehnyt kaikkea sellaista, mikä me niin kuin nopeasti ajatellen voidaan niin kuin ajatella, että onko Jumala sittenkin niin kuin julma, mutta lopulta se Jumalan hyvyys löytyy kaikesta siitä, millainen Jumalan suunnitelma on. No miksi Jumala antoi ihmisille vapaan tahdon? Siitä vapaasta tahdosta käsihän me tehdään kaikenlaista pahaa. Vapaasta tahdosta käsi me myöskin ainoastaan voidaan rakastaa. Eli Jumala haluaa ensin rakastaa meitä, että me voidaan antaa se rakkaus myöskin Jumalalle takaisin. Ja se on meidän vapaassa tahdossa. Rakastetaanko me Jumalaa vai ei? Me voidaan valita myöskin toisin. Me voidaan valita, että halutaanko me ylistää vai ei. Ja vain vapaa voi valita olla läheisessä ja aidossa suhteessa Isään. Eli jos Jumala ei antaisi meille vapaata tahtoa, niin me ei myöskään voitaisi valita olla hyvässä ja rakastavassa suhteessa taivaan Isään. Jos vielä tätä penkasee, mikä on vaikeita asioita Raamatussa, niin ehkä siitä muutama sana ennen kuin mennään eteenpäin. Miksi Jumala sitten salli Aatamin ja Eevan tulla koetelluksi paratiisissa? Siellä oli pahuus, joka selvästi oli niin kuin paratiisiin asetettu. Tai miksi Jumala asetti sen houkutuksen sinne paratiisiin ylipäätänsä. Vaikeita, tosi syvällisiä kysymyksiä, joita voidaan tutkia niin kuin lisää myöhemmin. Mutta tästä ehkä vielä muutama sana, että ei ole todellista vapaata tahtoa, jos ei ole myöskin haitallisen valinnan mahdollisuutta. Eli mulla pitää olla mahdollisuus valita myöskin toinen valinta. Muuten mulla ei ole todellista vapaata tahtoa. Jos olisi vain hyviä vaihtoehtoja, Jumalan mielenmukaisia vaihtoehtoja, niin mulla ei todellisesti olisi silloin niin kuin vapaata tahtoa valita myöskin toisin. Ja tosiaan mä vielä kirkastan sitä, että jos meillä ei olisi vapaata tahtoa, niin me ei voitaisi rakastaa Jumalaa. Me ei voitaisi olla vapaita rakastamaan. No toisaalta lankeemuksen vuoksi Jumala asetti pelastuksen pojassa. Eli jos sitä lankeemusta ei olisi Aatamin ja Eevan paratiisissa tapahtunut, ei olisi myöskään ollut Jeesusta, joka tuo meille pelastuksen. Eli ilman tätä lankeemusta ei olisi sitä tietä, joka meille nyt on Jeesuksessa annettu. Eli toisin sanoen me elettäisiin aina siinä niin kuin tilassa, jossa Aatami ja Eeva oli, jossa meillä on mahdollisuus langeta. Ja jos me langettaisiin, niin me oltaisiin syypäitä siihen rangaistukseen, joka siitä lankeemuksesta seuraa. Mutta Jumalan hyvä suunnitelma, se koko niin kuin käsittämätön suunnitelma, että hän on asettanut meille vapaan tahdon, hän on asettanut meille myöskin mahdollisuuden hairahtua, mutta on myöskin asettanut meille pelastuksen tien pojassaan. Jumala on näin hyvä, että me herkästi nähdään niin kuin jotenkin kapeasti tai hankalasti Jumalan hyvä tarkoitus ja tahto. Ja samalla tavalla kun tarvitaan laki osoittamaan, missä synti on, niin tarvitaan myöskin vapaa tahto, että me voidaan valita olla suhteessa Jumalaan ja ylistää Jumalaa. Nöyrä sydän rakastaa ja on kuuliainen ja kiitollinen ja ylistää luojansa. Se onnistuu vain nöyrän sydämen kautta. Mä siitä vähän puhun lisää. No Jeesus ylistää Isää Raamatussa alati. Monta paikkaa on missä Jeesus antaa kunnia aina Isälle. Eli hän ylistää Isää. Ja Jeesus antaa siis tällä tavalla meille esimerkki, että miten meidän tulisi ylistää Jumalaa. No Isä meidän rukous on tietenkin hyvä esimerkki siitä. Isä meidän rukous ohjaa meitä antamaan kunnia Jumalalle. Mutta sitten on muitakin kohtia. Luukkaan evankeliumissa sanotaan näin, että silloin Pyhä Henki täytti Jeesuksen riemulla ja hän sanoi, minä ylistän sinua Isä, taivaan ja maan Herra, siitä, että olet salannut tämän järkeviltä ja viisailta, mutta olet ilmoittanut sen lapsenmielisille. Näin sinä Isä olet hyväksi nähnyt. Eli on jatkuva niin kuin osoittaminen, että Jeesus aina osoittaa Isää, että Isä hyvyyteen. Toisaalta Pyhä Henki kirkastaa aina Jeesusta.
Ja ihan samaan tapaan tuossa aikaisemmin jo luin, että Isä, jos tahdot, että ota tämä malja pois, mutta älkää tapahtuko minun tahto, vaan sinun. Sekin on nöyrää, hyvin, hyvin nöyrää sydäntä osoittava, että mä aina annan Jumalan tahdon tapahtua. Ja mä luotan siihen, että Jumalan tahto on parempi kuin minun omat ajatukseni tai tahtoni. Ja tässä on hyvä ottaa vaikka sellainen lukutehtävä. Katsokaa, kun luette Raamattua, niin etsikää aina sitä, että missä Jeesus toiminnalla ja sanoillaan ylistää Isää. Millaista se niin kuin sellainen elämä on, jossa ylistetään Isää ja Isän kunniaa, eli Jumalaa. Ja se on hyvä esimerkki meille, millä tavalla meidän on hyvä elää. No sitten taas, jos ajatellaan, puhuin tuosta nöyrästä sydämestä, niin sen vastakohta on tietenkin ylpeä sydän. Ja ylpeän sydämen hedelmä on kapina ja sen lopputuloksena häpeä. Mä en nyt mene kovin syvälle tässä, mennään tosiaan sitten siinä seuraavassa teemaillassa näihin pidemmälle, mutta ylpeä sydän alkaa kapinoida ja kun syntyy kapina, niin siitä syntyy häpeä. Luomiskertomus on siitä erinomainen esimerkki. Ylpeä sydän ei voi ylistää, koska ylpeä sydän ajattelee, että minä tiedän paremmin tai minä olen Jumalan veroinen, tämä asetun samankaltaiseen asemaan, missä Jumala on. Se on sydämen ylpeyttä, joka ei voi ylistää, koska ei ole mitään mitä ylistää, koska mä itse olen ylempi, eli ylpeä. Eli nöyryydestä käsin syntyy se ylistys. Ja jos vielä palataan siihen Jeesukseen, Jeesus oli äärimmäisen nöyrä ja Jeesuksella oli sen vuoksi kyky nähdä Isän hyvyys ja Isän korkeus. No ylistys ja kiitos ei aina synny siitä, että kaikki on hyvin. Se voi toki syntyä siitäkin kiitollisuudesta, että kaikki on hyvin. Mutta useimmiten se syntyy myös, tai usein se syntyy myös siitä, että kaikki ei ole hyvin. Toisaalta ylistys on vastalääkettä kaikkeen murheeseen. Kaikki, mikä meillä niin kuin tulee elämässä vastaan, niin me voidaan siitä murheesta ja siitä kivusta käsin ryhtyä ylistämään Jumalaa. Ylistys siirtää katseen minusta itsestäni pois ja se siirtää sen Jumalaa. Eli mä en olekaan enää niin kuin vastuussa esimerkiksi siitä, millainen mun elämän tilanne tällä hetkellä on, vaan mä voin ylistää Jumalaa, että Jumala kuulee minut ja Jumala on korkeampi ja Jumala tietää kaiken minun elämässä. Ylistys myöskin tavallaan palauttaa mun muistiin tai mieleen tai elämään sen, että millainen mun usko on. Tai usko, mä palautan sen uskon mun elämään, kun mä ylistän. Eli mä asetan uskoni Jumalaan, kun mä oon ylistyksessä ja kiitoksessa. Ylistys myöskin uudistaa mieltä. Eli kaikki se, mitä me aikaisemmin ollaan oltu, ylistyksen kautta me muututaan enemmän ja enemmän myöskin Kristuksen kaltaiseksi. Taas palaan siihen, että miten Jeesus eli ja miten hän eli jatkuvassa suhteessa Isään ja ylisti Isää kaikessa. Ja totteli, oli kuuliainen, oli nöyrä. Niin samalla tavalla meidän mieli uudistuu, kun me aina katsotaan Isään ja Jeesukseen, joka on siis korkeampi kuin me. Tästä hyvä esimerkki on apostolien teoissa. Paavali ja Silas oli siis vangittu ja pahoin piesty ja heidät oli teljetty vankilaan. Ja vartija on siellä sitten vartioinut heitä ja pistetty vielä perimmäiseen soppeen ja varmaan pimeimpään koppiin vankilassa ja jalkapuissakin he on siellä ollut. Ja keskiöaikaa Paavali ja Silas rukoilee ja laulaa, ylistää Jumalaa ja toiset vangit kuuntelee heitä. Eli he todistaa Jumalan suuruutta siellä niin kuin pimeimmässä paikassa, missä voi kuvitella niin kuin olevan tosi vaikeassa paikassa, varmasti niin kuin kipeinä. Mutta he ylistää Jumalaa
ja todistaa sillä tavalla myöskin Jumalan kirkkautta ja kunniaa. Eli se ei ole, ylistys ei ole siis olosuhteista kiinni. Psalmi 119 on tosi pitkä psalmi, siinä puhutaan Jumalan laista ja siitä, miten laki on hyvä ja miten se on psalmistin riemu. Mutta siellä on tämmöinen 71 jakeessa semmoinen kohta, että hyvä oli, että jouduin nöyrtymään, näin minä opin määräyksesi. Ja tämä suora viittaus myöskin siihen nöyrtymiseen, että on hyvä, että Jumala välillä laittaa meidät paikkoihin, jossa me ollaan nöyrinä ja Jumalaa vailla. Jos meillä aina menee tosi mainiosti ja ihanasti, niin me ei ikään kuin tarvita samalla tavalla Jumalaa, kun me tarvitaan silloin, kun me ollaan niin kuin polvillamme ja nöyränä, niin silloin meidän sydän on herkkä vastaanottamaan sen Jumalan rakkauden ja armon. Toisaalta myöskin sitten meidän sydän on auki siihen ylistykseen, että Herra, sä tiedät mun elämän paremmin kuin minä itse. Ja minulla itsellä on tapana sössiä kaikki asiat, mutta Herra, sä voit johdattaa mua. No vielä tästä, että kun menee huonosti, niin siitä huolimatta Jumalaa voi ylistää. Job rukoilee hän menettää perheensä, siis joka on siis karmea tämä Jobin tilanne. Job on siis juuri menettänyt, tai kuuluu, että hän on menettänyt perheensä ja kaiken muunkin. Ja Job nousee ja repii viittansa ja jää päänsä paljaaksi ja kumartuu ja sanoo, että alastomana minä tulin äidin kohdusta, alastomana palaan täältä. Herra antoi, Herra otti, kiitetty olkoon Herran nimi. Eli vaikka niin kuin se tilanne oli ihan karmaiseva, niin Job kääntyi Herran puoleen ja Job ylisti ja kiitti Herraa. Ja antoi sen kunnian Jumalalle, mikä Jumalalle kuuluu. Tietenkin Job myöskin huusi tuskissaan Jumalalle ja kyseenalaisti. Ja siellä on paljon tuossa Jobin kirjassa, kannattaa lukea se kokonaisuudessaan. Siellä on paljon sellaista, että miten niin kuin Job käy semmoista taistelua siitä, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu ja onko Jumala hyvä ja niin poispäin. Toisaalta myöskin Job ei missään vaiheessa käänny poispäin Jumalasta, vaan käsittelee ne kaikki kivut, kaiken tuskan Jumalan kanssa. Hän ei esimerkiksi lähde noidilta kysymään apua tai hän ei lähde niin kuin etsimään lohdutusta muualta, vaan on pelkästään niin kuin Jumalaan yhteydessä. Job niin kuin jopa tämmöistä siellä suree, että miksi hän antaa elämän valon sille, jonka osa on kärsimys, miksi niille, joiden elämä on täynnä katkeruutta. Job ihmettelee, että minkä ihmeen takia mulla on vielä, niin kuin, tai mikä järki tässä on, miksi musta on elämän valo, kun mulla on näin paljon kärsimystä ja katkeruutta. Mutta ei tosiaan käänny Herrasta poispäin. Ja mitä tämä kertoo Jobin sydämestä? Hänellä on nöyrä sydän, hän kääntyy kaikessa siinä kivussa ja tuskassa Jumalan puoleen. Ja myöskin kuitenkin ylistää. Koko ajan näkee, että Jumala, sä oot suurempi. Ja Jumalakin kyllä Jobin kirjassa sitten hyvin Jobia oikaisee, että osoittaa omaa herruutta, omaa jumaluuttaa. Että kertoo, mikä on Jumala. Kannattaa lukea tosiaan, toi on tosi hyvä. Tosi hyvä toi Jobin kirja. No ehkä siitä vielä, että siellä hankaluuksissa, kun me mennään tässä meidän elämän taipaleella, me ollaan niin kuin nuo pienet lampaat ja Jeesus yrittää meitä kovasti pitää kaidalla tiellä. Ja toi paimensauva, niin sen tehtävähän on, että sillä voi vähän nykästä silloin, kun meinaa mennä väärään paikkaan, niin pistää toi paimensauvan niin kuin lampaan kaula ympärille ja nykästä vähän toiseen suuntaan. Eihän se välttämättä hirveän mukavalta tunnu, kun pientä karitsaa ohjataan paimensauvalla. Ja jos on oikein pahasti menossa mettään, niin se saattaa se oikaisu olla aika voimakastakin. Mutta tällä tavalla myöskin niin kuin Jumala oikaisee meitä
välillä ja vie meidät sillä tavalla niin kuin turvallisella polulla, että jos me ollaan menossa väärään suuntaan, niin tarvittaessa sitten käyttää vaikka voimaa, että me pysyttäisiin oikealla polulla. Jeesus sanoi, että minä olen hyvä paimen, oikea paimen, joka panee henkensä alttiiksi lampaiden puolesta. Niissäkin hetkissä, kun me koetaan, että Jumala korjaa meitä tai meidän elämässä on hirveän vaikeita haasteita, niin me voidaan nähdä siellä Jumala tarkoitus ohjata meitä, tehdä jotakin meidän elämässä. Ja hirveän tärkeä kysymys on siellä, että Jumala, mitä sä haluat, että mä ymmärrän näistä koettelemuksista, mitä mulla nyt tässä elämässä on. Millä tavalla mun sydämessä on vielä ylpeyttä tai miten siitä voisi tulla niin kuin vielä nöyrempi. Me ylistetään ja kiitetään rukouksessa, koska Jeesus on niin hyvä. Kaikki perustuu siihen, että me tunnetaan Jeesus ja Jeesuksen persoona. Sen vuoksi me ylistetään. Ylistys asettaa meidät ihmisenä oikealle paikalle, sille paikalle, joka meille ihmiselle kuuluu. Jeesus on siellä Jumalan paikalla ja ihminen on ihmisen paikalla. Eli me korotetaan Jumalaa ja me ollaan itse nöyriä. Ylistys ja kiitos tunnustaa Jeesuksen hyvyyden ja Jeesuksen rakkauden ja suuruuden ja täydellisen pyhyyden. Ja ylistys alleviivaa, että me luotetaan Jumalan ohjaukseen ja siihen suureen suunnitelmaan, jota me ei aina ymmärretä eikä nähdä. Mutta se alleviivaa sitä luottamusta. Eli me nöyrytään Herran suuruuden edessä. Jos haluatte, niin muutamia, tietenkin on paljon enemmänkin ylistykseen sopivia psalmeja kuin nämä, mutta nuo on ensimmäiset, mitkä tuossa selailemalla tuli vastaan, niin on oikein hyvä tuo 103 ja moni muukin psalmi, niin kannattaa sillä silmällä katsella myöskin psalmeja, että ne on hyviä ylistysrukouksia. Jos haluatte rukoilla ja ylistää Jumalaa, niin psalmeista varmasti löytyy siihen apua. Jeps, kiitos tästä tällä kertaa ja mennään sitten seuraavaksi noihin esirukouspyynteihin, ruvetaan rukoilemaan niiden puolesta, niin meillä on nyt hyvin aikaa.